Shadow the Hedgehog? Miksi sen nimi vaivaa minua? Onko se ainut asia, mitä muistan? Ja se kamala näky. Maria! Kuka olen? Ja miksi en minä muista mitään? Ja kuka on Maria? Säälittävän näköisiä. Minulla ei ole aikaa tällaiseen. Shadow. Huh? Kuten näet, tuomion päivä on pian täällä. Etsi 7 kosmonauttia ja tuo ne minulle, kuten lupasit. Huh? Kuka olet? Kuinka tiedät, että olen Shadow? Mitä oikein tarkoitat? Mitä oikein on tekeillä? Jos hän tietää totuuden siitä, kuka olen, niin pidin tai en, häntä on uskottava. Ainut keino, millä päästä menneisyyteni salaisuuksiin, on etsiä kaosmarattit.